Hei kaikki! Nimeni on Vaino ja tänään aion puhua Testo Ultra. Pysy videon loppuun asti, jotta et menetä rahaa. Aion antaa sinulle joitakin erittäin tärkeitä tietoja. Varo, vain virallinen myymälä myy Testo Ultra Originalia. Jätän linkin videon kuvaukseen auttaakseni sinua. Haluan jakaa kokemakseni keitosta. Testo Ultra tabletit kuuttelivat minua organisella koostumuksellaan. Kaikilla näillä aineilla on myönteinen vaikutus kehoon ja niiden avulla voit saada turvallisen ja pitkäaikaisen vaikutuksen. Miehet, jotka kamppailevat usein seksuaalisten ongelmien kanssa, haluavat tietää yksityiskohtaista tietoa lääkkeen tehosta ja sivuvaikutuksista ennen tämän tuotteen ostamista. Siksi kirjoitin arvostelun työkalun käytöstä. Tehoa lisäävillä pillereillä on useita etuja kilpailijoihin nähden. Miehet sietävät niitä hyvin luonnollisen koostumuksensa vuoksi. Ensimmäiset vaikutukset näkyvät käytön 3. päivänä. Lääke todella toimii. Minulla on usein ongelmia töissä, tarkastuksissa ja kaikki tämä vaikutti seksuaaliseen toimintaani. Haluni alkoi kadota, kumppanini päinvastoin haluaa, ja sanon jatkuvasti, että pääni sattuu, teemme sen toisen kerran. Luulin, että minun oli tehtävä jotain, tai hän jättää minut. Tilisen lakiin valmistajan virilisella verkosivistalla. En uskonut, että teho oli mahdollista vahvistaa vain 1 kuukaudessa. Mutta päätin kokeilla, minulla ei ollut jo mitään menetettävää, varsinkin kun heillä oli alhainen hinta. Tilisen tabletit valmistajan verkosivistolta teetämällä lomek. Puhelun jälkeen johtaja selvitti yksityiskohdat, ja muutama päivä myöhemmin paketti toimitettiin postitoimistoon. Maksoin samassa paikassa, kaikki oli melko kätevää. Ja sitten tuli hauska osa, käyttö. Tajusin kuinka käyttää kapseleita melko nopeasti, ja aloin käyttää sitä. Jo ensimmäisen lääkkeen ottamisviikon jälkeen tajusin, että minussa alkoi tapahtua muutoksia parempaan suuntaan. Minulla oli aloin haluta kumppani. Lisäksi potentiaalini on parantunut ja seksistä on tullut pitkäikäinen. Tulos lääkkeen ottamisen jälkeen on positiivinen, seksin laatu on korkeimmalla tasolla, ja kumppanini katsoo nyt minua ihaillen. En ole katunut, että tilasin nämä pillerit. Kehotan kaikkia, jotka ovat samanlaisessa tilanteessa. Testo Ultra, mikä se on? Testo Ultra on luonnollinen tuote, joka on suunniteltu torjumaan teho-ongelmia ja jonka tarkoituksena on lisätä kestävyyttä ja fyysistä aktiivisuutta. Tuote on täysin vaaraton eikä aiheuta sivuvaikutuksia. Monet miehet kärsivät erektiohäiriöstä ikään liittyvien muutosten, psykologisten, henkisten ja fyysisten tekijöiden vuoksi. Jos ongelmaa ei ratkaista, elintaso voi ajan mittaan heikentyä merkittävästi, mikä johtaa vakaviin lisääntymisjärjestelmän sairauksiin. Testo Ultra auttaa palauttamaan miesten tehon. Kuinka käyttää? Testo Ultra on kapseli, joka tulee ottaa kerran päivässä. On suositeltavaa tehdä tämä aamulla ennen ateriaa. Kapselin saa ottaa 15 minuuttia ennen yhdyntää. Lakiella on valaton vaikutus. Kuinka se toimii? Testo Ultran vaikuttavien aineiden tarkoituksena on parantaa miesten terveyttä. Laksurida suravat toimet. Ennenaikaisen siemensiaksen angelmien alastava poistaminen. Normalisoi hormonateiset stimuloimalla luonnollista testosteronituotantoa. Lisääntynyt verenkierto sukupuolielimissä pitkän ja vakaan peniksen seurauksena. Listen tinet libido. Varo, vain virallinen myymälä myy Testo Ultra Originalia. Jätän linkin videon kuvaukseen auttaakseni sinua.